Tervetuloa pitkästä aikaa Mox Greencastien pariin. Tehdään tällä kertaa tällainen vähän rajapintoja ja hashmappeja hyödyntävä sovellus. Vähän isompi sovellus, tehdään se alusta loppuun. Tehdään projekti tänne. No, taisi vaikka tuohon. Tämä on viikko 8. Ja luodaanpas tänne näin. Miten pääohjelma tuohon vaikka noin. Ja sitten tänne tämä main-metodi. Tehdään nyt käytetään tämmöistä tekniikkaa, että missä ei kirjoiteta tänne mainiin sitä itse sovellusta, sovelluksen runkoa, vaan laitetaan tähän mainista semmoinen pieni kevyt, mikä vaan käynnistää tämän itse ohjelman. Niin tämä ohjelma, mitä me tehdään, niin tämä on tämmöinen yhteystietoarkisto. Mikähän sen nimi olisi parempi? Sanotaan, että sen, no, yhteystietoarkisto. Ja tehdään näin, että täällä tosiaan tämä vaan käynnistää tämän mainisen yhteystietoarkiston. Eli se luo tämmöisen yhteystietoarkiston olion. Ja sitten se sanoo sille vaikkapa käynnistä. Tällainen metodi. Painetaan tosta, niin se luo sen metodin noin. Ja toi on public. Eli tää main ei tee mitään muuta kuin käynnistää tänne ja sitten tää lähtee käyntiin. Tehdään tänne sisälle skanneri. Minkä avulla se lukee käyttäjältä syötteitä. Noin. Täällä kun tää luodaan, tää yhteystietoarkistosovellus, pitäis tämä nyt sanoa, add import, joo. Täällä sanotaan, että luodaan tämmönen scanner, oli vanhaa tuttua tavaraa. Ja system. Niin. Tää on kuitenkin niin, että annetaan tää scanner tälle parametrina, konstruktorin parametrina. Noin. Eli täältä kun tämä maini käynnistää tän, niin tämä mainin maini luo tämmöisen skannerin ja antaa sen tälle tälle yhteystietoarkistosovellukseen, että käytä tätä skanneri. Miksi me tälleen tehdään? No, tuo tulee nyt tuolta, ehdottelee uusia tehtäviä. Tämä muun muassa helpottaa sovelluksen testausta, kun ei ole sitä tähän niin kuin laitettu naimisiin silleen, että se loisten skanneri täällä, vaan se skanneri annetaan täältä ulkopuolelta. Ehkä katsotaan nyt, päästäänkö me siihen tämän skannerin hyödyntämiseen. Ehkä päästään kohta tälleen, kun se on täältä ulkopuolelta annettu, mutta luotetaan nyt, että noin se on hyvä tuonne tosiaan niin kuin antaa tuolle sovellukselle ja sovellus sitten käyttää sitä. No tähän, tämä on nyt tällainen sovellus, että tämä keskustelee käyttäjän kanssa tällaisessa loopissa, eli tällainen vanha tuttu while true. Tämä kysyy komentoja ja lukee ne ruudulta näin, lukija, next line. Ja näin se sanoo, komento,
ja sitten käyttäjä antaa komennon. Ja jos tehdään tämä tuttu vanha, että jos tämä komento, minkä se käyttäjä antaa, niin on tyhjä, niin sitten se lopettaa tämän näin. Laitetaan tänne tämmöinen tervehdys, että kun tämä käynnistyy, niin se, tämä sana yhteystietoarkisto. Noin. Ja kokeillaan jo tätä sovellusta. Tälleen kun suoritetaan näin, niin se tulee tänne yhteystietoarkistoon, kysyy komentoa, sanotaan jotakin, niin se ei tee vielä mitään. Sitten kun tulee tyhjä, niin sitten se lopettaa. Tälle on hyvä aina testata sovellusta heti, että katsotaan, että tämä vielä toimii just niin kuin me haluttiin sen toimimaan. Tehän noin, että se tuossa kysyy vielä tälleen, että se tulee tähän perään. No niin. Mitäs yhteystietoja tänne voi? Että tänne voi niinku ihmisten yhteystietoja tallentaa. Ja ihmiseen liittyy aina nimi ja sitten siihen nimeen liittyy yhteystieto. Niin, katsotaan tähän näin, että jos joo, että täällä olisi tänne komento lisää. Eli jos tämä komento on lisää, noin. Niin sitten tulee tämä lisäys, tai ei laita sen nimeksi lisää, laitetaan sen nimeksi vaikka puhelinnumero. No eli täällä on tarkoitus, että lisätään henkilölle puhelinnumero. Eli tänne henkilön, tämä kysyy henkilön nimeä. Ja sitten se kysyy sitä henkilön numeroa, puhelin, ja nyt sen olisi tarkoitus, että se sitten tallettaa tämän. Nimi. Ja siihen liittyvä numero. Eli tämä puh tarkoittaa sitä, että sinne lisätään henkilölle puhelinnumero. Ja sitten tänne voisi tulla toinen komento, tämmöinen kuin hae. Eli jos komennon nimi on equals, niin näin. Ja sitten se kysyy, että kenen tiedot haetaan. Ja nyt sen olisi tarkoitus tulosta henkilön nimi, tiedot. Ja sitten sen lisäksi, että tänne voi lisätä puhelinnumeron, niin laitetaan, että tänne voi lisätä henkilön osoitteen. Noin. Ja täällä sitten tallentaa nimen ja siihen liittyvän osoitteen. Eli ohjelma ei tietenkään vielä toimi, mutta nyt siihen on luotu tämmöinen runko. Eli komento on täällä hae, niin silloin voitaisiin kysyä, että kenen yhteystietoja haetaan. No, se ei tietenkään osaa mitään. Sitten jos meillä olisi komento puhelinnumero, niin nytten, vaikka tämä komennon nimi nyt on vähän tyhmä, niin toi tarkoittaa sitä, että lisätään sinne tälle nimelle joku puhelinnumero noin. Ja sitten täällä oli se komento-osoite, ja nytten tuolle nimelle lisätään toi osoite noin. Elikkä tänne pitäisi nyt tallettaa näitä erilaisia yhteystietoja.
No nyt nämä yhteystiedot, nämä on vähän niin kuin samanlaisia. Siellä on, niin kuin, siellä on tässä voi olla puhelinnumero tässä yhteystiedossa ja tässä yhteystiedossa on taas osoite. Eli määritellään näin, että koska nämä ei ole kuitenkaan ihan samanlaisia nämä kaikki yhteystiedot, että meillä on tämmöinen niin kuin rajapinta, joka määrittelee tämän yhteystiedon. Noin. Joo. Ja mitä tämä rajapinta sitten määrittelee, niin tämä määrittelee nyt metodin tulosta. Eli jokaisen yhteystiedon voi tulostaa. Ja nyt tänne yhteystietoarkistoon, tänne sitten talletetaan tehdään vielä näin, että tämä yhteystieto, joo, se on tulosta ja sitten, no joo. Laitetaanko siihen, no ei laiteta siihen mitään, mutta tehdään tänne näin. Elikkä meillä yhteystiedot tänne talletetaan nyt hash mappiin. Noin. Elikkä meillä tulee tänne hashmappiin, niin kuin jokaiseen nimeen liitetään yhteystieto. Noin. Eli kun tänne lisätään joku esimerkiksi tämä puhelinnumero, niin silloin tälle nimelle, mille ollaan lisäämässä, niin lisätään sinne yhteystieto, mikä sisältää tämän lisättävän puhelinnumeron. Ja nämä on tosiaan tänne hashmappiin talletettu, niin tämä hashmap pitää täällä alusta. Noin. Eli nyt se on tyhjä hashmap, kun tämä syntyy. Ja silloin kun me haetaan jonkun henkilön tietoja, niin tehdään nyt näin, että tehdään näistä omat metodit kaikista näistä esim. Tämän henkilön tietojen yhteystietojen hakemisesta. Niin tehdään näin, nyt tosiaan tästä saa helposti metodin, kun värjätään noin noin, ja sitten tuosta sanotaan introduced method. No niin, eli täällä on nyt tämmöinen oma metodinsa hae yhteystiedot. Se on täällä näin. Eli tämä on tilanne, missä tämä annettavan nimen yhteystiedot haetaan. Ja ne yhteystiedot on täällä hashmapissa. Ja ne saadaan sieltä hashmapista tällä get-komennolla. Eli anna tuota nimeen kohdalle talletettu yhteystieto sieltä hashmapista. Ja nyt jos te hashmap palauttaa null silloin, jos siellä ei ole mitään, niin katsotaan, että nyt jos tämä hashmapista tulevat tiedot on null, niin sitten tämä sanoo että ei talletettu yhteystietoja. Ja muussa tapauksessa, niin mitä tämä sanoo? Eli tämä on tietysti tämä else-tapaus. Eli silloin sieltä palautu tähän henkilöön liittyneet yhteystiedot sieltä hashmapista, niin sanotaan tällä, että tiedät tulosta. Eli tulostetaan siihen henkilöön liittyvät yhteystiedot. No, ruvetaan tallettamaan näitä yhteystietoja. Tehän tähänkin näin, että kun täällä on tämä puhelinnumeron lisäys, niin tehdään siitä oma metodinsa. Noin. Ja täältä kun nytten on tosiaan kysytty, niin nyt meidän pitäisi tallettaa tänne tämmöinen yhteystieto tänne hashmappiin. Mutta tämä yhteystieto, tämähän on vasta määritelty rajapinnaksi. Ja rajapintahan on vain, joka kertoo siitä, että täällä on jonkinlaisia olioita.
Eli täällä kun on tällainen hashmap, niin tämä vaan kertoo, että täällä on tämmöisiä yhteistieton rajapinnan toteuttavia olioita. Mutta meillä ei ole täällä mitään luokkaa, mikä toteuttaa tämän rajapinnan yhteistieto. Me luodaan tänne nyt sitä varten niin kuin puhelinnumero. Noin. Ja nytten tämä puhelinnumero, me päätetään, että tämä toteuttaa rajapinnan yhteystieto. Ja mitä puhelinnumerossa on? Niin joo, eli tämä huomataan, että tämä alkaa valittaa tästä, sanoo jotain, että puhelinnumero is not abstract, niin täältä kun klikataan, niin se täydentää meille. Eli koska tämä puhelinnumero on nyt määritelty, että se toteuttaa tämän rajapinnan yhteystieto, niin siellä on oltava tämä metodi. Ja eli se on niin kuin kirjoitettava sinne noin. Ja se on oltava public noin. Mutta toisaalta se saadaan tuosta klikkaamalla tuota ja sanomalla implement all abstract methods. Tähän nyt tuli tämä override, tämmöinen annotaatio. Tuolla on tuommoinen vihreä lappu, mutta vihreä pallo. Jos sen ottaa pois, niin tulee tämä tämmöinen pienimuotoinen valitus. Tämähän on nähty aikaisemminkin kurssilla tämä tällainen valitus. Ja täältä tosiaan tämä ehdottaa, että add override annotation. Ja se override annotation, se on nyt tästä, se ei ole virhe, vaikka sitä ei lisää, mutta sen voi lisätä. Ja se on nimenomaan tässä kertomassa, että tämä metodi on joku sellainen, mikä on määritelty täällä tämän toteuttamassa rajapinnassa. No, se override voi tarkoittaa pikkusen muutakin, mihin tullaan sitten ensi viikolla, mutta näin joo. Eli nyt se on vihreä ja tyytyväinen. Eli toi on vaan niin tuossa merkki, että joo, tämä niin kuin määrittelee sen, tai override ylikirjoittaa sen, mikä täällä on rajapinnassa määritetty. No niin, eli minkälaisia nämä puhelinnumerot on, niin sanotaan nyt, että tähän Green puhe, joo, tähän nyt. Se on yksinkertaisesti vaan toi numero, ja tuossa se konstruktorissa alustetaan. Ja nyt kun se tulostetaan, niin se on helppo tulostaa. Tulostetaan täällä vaan toi numero noin. Ja nyt sitten täällä puhelinnumeron lisäyksessä, tää voidaan tehdä näin, että me luodaan tämmönen puhelinnumero-olio. Niin se luodaan tästä, tässä kysyttiin se käyttäjän puhelinnumero, niin luodaan se tosta noin. Ja nyt on luotu puhelinnumero-olio, ja tämä puhelinnumero toteuttaa tämän rajapinnan yhteystiedot, niin nyt tämä voidaan sitten lisätä tuonne hashmappiin, eli yhteystiedot, eli nytten put, eli lisää nimi tolle henkilölle toi tuossa luotu. Ja toi oikeastaan voidaan tuossa laittaa, että ei me tuota väliaikaisolioa tarvita, eli lisätään se tonne hashmappiin noin. Ja nyt tämä pitäisi toimia jo puhelinnumeroiden osalta tämän sovelluksen. Mennään tänne komento, lisätään puhelinnumero, Arton numero, mikä se on, se on 050123. 654, joo. Sitten lisätään tänne vielä Mikael, Mikke, puhelinnumero, vanha aikainen 09444555. Noin, ja sitten nyt me voidaan hakea hae tiedot. Me haetaan Arto, niin sieltä se tulee. Eli se sieltä hashmapista kaivelee Artoon liittyvän tiedon, ja se on tommonen puhelinnumero. Ja Mikke. Hae. Ja Mikke, joo, sieltä se tulee hae, ja sanotaan vaikka Heikki, niin ei tallettaja yhteistietoja. Toimii aika hyvin. No sitten tehdään tämä osoitteen tallennus. Eli se on toisenlainen yhteistieto. Tehdään tästäkin oma metodi. Ja osoitteen lisäys, noin. Ja nyt täällä osoitteessa tähän
Tehdäänpä vielä se tästä vähän monimutkaisempi. Eli osoitteeseen liittyy katu ja sitten siihen liittyy, yksinkertaistetaan hieman, tehdään vaan, että siinä on katu ja kaupunki. Noin. Ja tämä osoitehan tosiaan, tämä on kanssa yhteystieto, mutta tämä on erilainen yhteystieto kuin tämä puhelinnumero. Sillä on puhelinnumeron kanssa se yhteistä, että molemmat voidaan tallettaa tänne HashMapiin, mutta nämä on vähän eri muotoisia. Toisessa on tosiaan vain niin yksi numero ja täällä on tämä katu ja kaupunki. Eli luodaan tänne taas tämmöinen uusi olio ja tämä on osoite. Ja sanotaan, että tämä osoiteolio toteuttaa nyt rajapinnan kanssa tämän yhteystietorajapinnan. Eli näitä voi tallettaa sinne yhteystieto HashMapiin. Ja taas luodaan tonne noin. No mitä tähän osoitteeseen liittyy? Niin tähän riittyy katu, kaupunki ja sitten luodaan konstruktio. Huomatkaa, control-välilyönti, niin saa tuolle konton luotua ilmaiseksi. Ja miten tämä tulostetaan, niin tehdään näin, että se tulostetaan silleen, että ensin katu omalle riville ja sitten kaupunki omalle rivilleen. Ja nyt tämmöinen on helppo luoda täällä. Sanotaan yhteystiedot, add. Ei kun puthan se on. Ja nyt sinne luodaan, tuossa niinku tuolle nimelle laitetaan sitten yhteystieto, joka on tällä kertaa, se on osoite, jossa on katu ja kaupunki. Huomataan, siinä on siisti metodi ja täällä siisti metodi. Kaikki lyhyitä metodeja ja tämä itse pääkontrolliluuppi on täällä siististi omanaan. Käynnistetään, kokeillaan, eli lisätään tänne nytten osoite, Arto, no sehän on Herttoniemen ranta 1 ja Helsinki. Sitten jos komennolla haetaan Arto, niin sieltä se tulee. Mutta nyt meillä voi olla toisaalta täällä puhelinnumero ja Mikael. Se on 0441111, noin. Sitten me haetaan, niin siellä kun haetaan Mikael, niin sieltä tulee puhelinnumero. No nyt mä haluan Artollekin puhelinnumeron, eli sanotaan puhelinnumero Arto ja 0944432. No nyt mä haluan, että joo, että näytä nämä Arton tiedot. Arto. Niin me huomataan, että sieltä tulee vaan toi puhelinnumero. Eli tää on muuten hyvä ohjelma, mutta tää ei toimi. Eli se hukkaa sen osoitteen. Eli, mut mitäs jos me halutaan, että se tallennetaan sinne sekä osoite että puhelinnumero. No nytten täällä on sanottu näin, että tämä HashMap-yhteystiedot, tämä liittää niin kuin yhteen nimeen yhden yhteystiedon. Eli se on, siellä joko ei ole, tai sitten siellä on yksi yhteystieto. Ei, tämä ei nyt käy. Nyt meidän pitää muuttaa tätä ohjelman rakennetta siten, että tämä alkuperäinen HashMap ei nyt kelpaa, vaan tähän jokaiseen nimeen pitäisi liittyä nyt lista yhteystietoja. Eli no mehän tiedetään, että täällä on array list on olemassa. Noin. Eli joo, tehdään näin. Eli jokaiseen merkkiin liittyy array list, listallinen yhteystieto. Ja merkkaan tämän nyt tälleen tyhmästi nimeä yhteystieto 2. Mitäs tää nyt sanoo? Kohta päästään tuosta eroon, niin sitten toi voidaan nimetä kunnolla. Täällä huomaat, että
Tää on vähän ikävä. Tossa on toinen. Tänne tulee kaksi näitä merkkejä peräkkäin. Laitetaan tolle. No, otetaan se välilyönti sitten pois. No niin, eli nyt täällä luodaan tämmönen yhteystiedot 2 myös. Joo. Ja silloin, kun tänne nyt lisätään uusi yhteystieto näin, niin tässä äsken tämä oli suoraviivasta, tuohon nimeen liitetään uusi yhteystieto oli. Mutta nyt täällä tässä yhteystiedot kakkosessa, niin täällä nyt tänne ei voidakaan tehdä näin, että tänne sanotaan tälleen samalla tavalla, että laitetaan tuo nimi ja sitten laitettaisiin tänne tämä osoite. Koska tämä nytten, tämä herjaa, ja koska se haluaa, että tänne, täällä on array list, ja eikä suoraan tämmöistä yhteystieto-osoitetta. Eli tänne pitäisi laittaa array list, minkä sisällä on yhteystieto. Eli tehdään tämmöinen yhteystietolista, noin. Ja tänne yhteystietolistalle lisätään tämä osoite, näin. Put ja nimi lista. Tähän melkein toimii, mutta ei toimi kuitenkaan, eli noin. Elikkä mitä tässä nyt tapahtuu, niin tässä luodaan tämmönen, silloin kun ollaan lisäämässä tätä puhelinnumeroa, niin luodaan tämmönen lista ja lisätään tää, anteeksi, ollaan lisäämässä osoitetta, niin luodaan tämmönen lista, lisätään tämä osoite sinne listalle ja sitten liitetään tämä yhteystietolista tuohon nimeen. Eli nyt täällä HashMapissa on jokaiseen nimeen liittyen lista yhteystietoja. No tehdään tämä hakuominaisuus näin. Ehkä me uskalletaan jo toi pyyhkiä tuosta pois. Eli sanotaan näin, että tämä hakeekin nytten yhteystiedot kakkosesta sen noin, että anna sieltä, eli joo, eli tää voi kysyä täällä contains key, eli jos siellä ei ole tätä täällä HashMapissa tätä nimeä talletettuna, niin se sanoo ei talletettuja yhteystietoja, ja sitten muussa tapauksessa se tulostaa ne yhteystiedot. Eli kysyy täältä yhteystiedot 2. Eli annappa sieltä kaikki yhteystiedot, mitkä liittyy tähän nimeen. Niin tää on sitten, kysytään tällä getillä ja sanotaan, anna tuohon nimeen liittyvät yhteystiedot. Ja nämä on yhteystiedot, että siellä on nyt lista yhteystieto-olioita. Niin se voidaan laittaa näin. Että käyppä ne läpi tällä for eachillä ja tulosta niistä jokainen. Noin. Nyt me oikeastaan päästään tästä normaali tästä vanhasta eroon täältä kokonaan. Pyyhin sen pois ja näin. Ja uudelleen nimeen tämä. Eli kokeillaanpas tätä nyt näiden puhelinnumeroiden osalta, osoitteiden osalta. Eli tänne nyt lisätään yhteystietoarkistoon osoite, Arto, Herttoniemi, kaupunki Helsinki, noin, ja sitten kysytään hae, Pekka, oho, sanoo null pointer exception. Tämäpä mielenkiintoista. Huomataan. Hae yhteystiedot. Siellä on null pointer exception.
No ei kiinnitä siihen vielä huomiota. Katsotaan ensin tämä. Eli osoite, joo, Aarto, katu, Herttoniemi, kaupunki Helsinki. Sitten haetaan Aarto, ei talletettuja yhteystietoja. No, tämähän on muuten hyvä, mutta eihän tämä toimi ollenkaan tämä ohjelma. No minkä takia tämä nyt ei toimi? Mielenkiintoinen tilanne. Ja täällä luomme listan, jos yhteistiedot kontaan skeu. Tämähän on mielenkiintoista. No niin, very interesting. Katsotaan debuggerilla tätä. Laitetaan tuohon breakpoint ja sanotaan debug file. Ja nytten tänne jaha, siellä se on. Eli osoite ja sitten Aarto. Otan tänne nopea. Nyt se meni tänne breakpointtiin. Katsotaan nyt, että tänne on luotu tämä lista. Tossa noin. Siellä listalla on yksi osoite ja se on nimenomaan toi Aarto-osoite. Ja nyt tämä pitäisi laittaa tänne yhteystiedot olioon. Ja menikö se sinne yhteystiedot olioon? Kyllähän se meni. Sinne on laitettu tosiaan, että siinä on Aarto. Noin. No, laitetaan tämä hakuominaisuus sitten. Eli jatketaan tästä, painetaan F5. Ja nyt tämä on täällä outputissa taas, se kysyy komento hae. Oho. Ja nimi Aarto, noin. Ei kun tämähän on jäänyt tänne. Odottaa noin. Eli nyt siinä on syötetty Aarto. Ja nyt se katsoo, onko täällä yhteistiedoissa tällainen countdowns key. No, kyllähän se siellä on jo. Eli tässä kävi nyt tosiaan näin, että tosiaan syy oli se, että tämä on, että jos siellä on se nimi, niin sitten tämä sanoo, tulostaa ne yhteystiedot. Ja muussa tapauksessa se tosiaan sanoo, että ei tallettuja yhteystietoja. Eli jos HashMapissa on tämä etsittävä nimi, niin tulostaa ne yhteystiedot. No nyt tässä on kuitenkin sellainen ongelma, että aina kun tänne lisätään osoite, niin vaikka siellä olisi jo sillä Aartolla osoite, niin tämä nyt tekee silleen, että se tallettaa sinne uuden, tai ottaa sinne, te luo tämmöisen uuden listan ja tallettaa sen uuden osoitteen, tämän uuden listan sen vanhan listan päälle. Eli täällä pitäisi nyt tehdä silleen, että täällä katsotaan täältä, että yhteystiedot, eli täällä haetaan nytten getillä, että anna tämän henkilön, jolla ollaan lisäämässä, niin anna sen, tehdään noin, eli anna sen olemassa olevat yhteystiedot, noin. Ja sitten, jos tämä olemassa olevat yhteystiedot, niin sinne, tosiaan sinne sitten lisätään tämä uusi yhteystieto. Mutta toisaalta, jos tämä olemassa olevat yhteystiedot, kun se ei välttämättä sillä ihmisillä ei ole vielä olemassa mitään olemassa olevia yhteystietoja, niin silloin, jos tämä olemassa olevat yhteystiedot on null, eli jos henkilölle ei vielä ollut yhtään siihen liittyvää osoitetta, niin silloin meidän pitää luoda tämä lista tänne näin. Eli nyt tosiaan
tässä on tehty niin, että tehdään tämä, muutetaan vielä toiseen muotoon. Sanotaan, että tässä on uudet yhteystiedot. Luotu noin. Ja tässä sitten lisätään nämä uudet yhteystiedot tämän henkilön olemassa oleviin yhteystietoihin. Ja nämä olemassa olevat yhteystiedot, ne tosiaan niin kuin kysytään täältä henkilöltä. Ja jos niitä ei ole vielä olemassa, niin ne luodaan sinne. Eli jos sieltä palautuu nuulu, niin sinne pitää luoda tämmöinen yhteystietolista. Ja tämä ihan sama asia, tämä on nyt tehtävä sitten täällä, myöskin täällä henkilön puhelinnumeron lisäyksessä. Eli nyt täällä tulee uusi puhelinnumero. Noin. Ja sitten tämä sama puhelinnumero, tämä puhelinnumero yhteystieto, mikä tässä luodaan, niin tämä lisätään tänne henkilön olemassa oleviin yhteystietoihin. Ja tosiaan, miten tämä lisätään tänne, niin tässä otetaan, pyydetään ensin ne olemassa olevat yhteystiedot. Ja jos niitä ei ole olemassa, ei ole vielä yhteystietolistaa, niin luodaan siihen tyhjä yhteystietolista. Ja nyt tämän ohjelman pitäisi toimia. Tänne voi lisätä vaikka puhelinnumero Mikael, niin sinne tulee puhelinnumero 01. Noin. Ja nyt siellä voi olla useita puhelinnumeroita myös Mikaelilla. Niin 07. Ja sitten lisätään Mikaelille vielä osoite. Ja se on Leppävaara. Leppävaaran tie 1 Espoo. Ja nyt sitten, jos haetaan Mikaelin tietoja, niin jos kaikki toimii oikein, no eihän ne toimi oikein. Eli sieltä olisi pitänyt nyt tulla ne kaikki yhteystiedot, no ei ne tullut vielä, mistä tämä johtuu. Eli hae yhteystiedot, tehdään tänne vielä, kokeillaan. Tehdään tänne breakpointti vaikka tohon noin ja debug file, eli lisätään tänne mitäs nää on tää täällä on vähän liian monta suoritusta päällä, suljetaan nämä suoritukset ja käynnistetään uudelleen. Ja täällä se nyt on, eli uusi puhelinnumero, noin. Ja tämä olikin osoitteen lisäyksessä tämä breakpoint, eli lisätään nyt osoite Mikael. Ja nyt breakpoint pysähdyttiin tänne näin. Ja katsotaan tänne olemassa olevat yhteystiedot. Eli nyt Mikaelilla pitäisi olemassa olevat yhteystiedot. Kyllä, siellä on lista. Ja sitten se lista ei ole nolla, niin se hyppää tämän yli. Ja lisää tänne tämän yhteystieto. Mikaelin yhteystietolistalla on nyt, siellä on puhelinnumero ja siellä on osoite. Kyllä. Ja nyt nämä pitäisi tulla lisätyksi tänne yhteystieto hashmappiin. Ja katsotaan sitä yhteystieto hashmappiin, niin siellähän on Mikaelin. Mikaelin liittyy puhelinnumero ja osoite. Kyllä. No sitten hae yhteystiedot. Laitetaan sinne breakpoint, jatketaan tuosta output, täällä nyt tulee hae ja Mikke. Nyt tää tuli tänne
Ja tosiaan nytten tämän pitäisi mennä tänne haaraan, koska siellä on toi mikki olemassa näin. Ja nytten tämän pitäisi käydä läpi tähän mikkeen liittyvä yhteystietolista. Eli tämä näin. Eli se pyytää tässä, anna se yhteystietolista, mikä liittyy tuohon nimeen. Se menee tänne tulostushaaraan näin. Ja tulostaa tuon puhelinnumeron. Tuosta tuon. No sehän toimii aivan. Joo, se tulee siellä vähän väärässä muodossa. Eli täällähän pitääkin sanoa jokaiselle yhteystiedolle, että tulosta noin. Eli nyt se ainakin melkein toimii. Katsotaan tänne vielä. Lisätään tänne puhelinnumero Mikaelille. Noin. Sitten sanotaan hae. Sieltä tulee puhelinnumero. Noin. Sitten lisätään sinne toinen puhelinnumero. Ja haetaan Mikaelin tiedot. Siellä on kaksi puhelinnumeroa. Ja lisätään osoite ja sekin Mikaelille. Korso, Vantaa. Ja sitten sanotaan hae ja Mikke. Ja sieltä ne tulee. Puhelinnumerot ja sitten osoite. Voisi vielä näitä tulostusmuotoja muuttaa. Eli puhelinnumero, siinä sanotaan noin puh kaksoispiste ja osoite, niin tehdään sekin tällaisena yhdellä riville tulostuvana version. No niin, nyt se ohjelma alkaa toimia aika mukavasti. Tässä on vaan sellainen juttu vielä, kun katsotaan tätä ohjelmaa, niin huomataan, että tämä osa ja tämä osa, nämä on ihan sama koodi. Mä vähän niin kuin tarkoituksella kirjoitin, että niistä tuli ihan samanlaista. Niin silloin kun meillä on tämmöinen ihan samanlainen koodi, niin meillä on tälle ikävästi sama copypastettuna kahteen kertaan, niin tämän voisi niin kuin eristää omaksi metodikseen. Mitä tämä loppuosa tekee? Eli tämähän on, että tämä liittää tuon lisäyhteystiedoksi. Lisäyhteystieto, noin. Ja tässä tämä vielä huomaa, että se sama on tuossa noin, niin se korvaa sen. Eli tämä lisäyhteystieto, niin se tälleen, niin kuin tämä metodi tässä lisää tuolle nimelle tuon yhteystiedon. Tuo voidaan vielä laittaa, että se kutsuu sitten tuossa noin, ei tarvita edes tuota apumetodia. Apumuuttia, siirretään toi tonne. Eli osoitteen lisäys ja numeron lisäys. No. Niin molemmat kutsuu tätä apumetodia ja huomataan, että tämä apumetodi saa parametrin, minkä tyyppinä on toi rajapinta. Eli tuolta siitä tulee osoite ja tuosta siitä tulee puhelinnumero. Ja tämä nyt on niin kuin yhteen kohtaan vaan kirjoitettu tämä yhteystiedon lisäysrutiini. No niin, ehkä tämä riittää tällä kertaa. Tämä oli vähän pitempi esimerkki ja vähän oli tämmöistä sekoilua tässä välillä, mutta ohjelmointi on tällaista. Se ei niin kuin etene aina ihan niin kuin oppikirjassa, ei edes näissä screencasteissa. Palaamme asiaan jatkossa.